No niin, täällä ollaan Helsingin lentokentällä matkalla Dötsiin maailmanmestaruuskisoihin. Maistuu, maistuu! Tää todella hyvä. Ai jättä. Oslo odottaa meitä. Let's go! Pelottaako äijä? Vähän. Maistuu. Kiitos paljon. Tunnettu Finnairin mustikkamehu. Tästä puhutaan oikeesti paljon. Tää on ainakin Suomen ylpeä sitä maistuu. En oo ikinä kuullut puhuttavaa. Cap. Se on, mä kuulin sen. On oikeesti hyvä, ai jättä. Tässä on oikeesti aromista. Älä kaikkea jo. Samaa mieltä, niin onko on todella makea. Siis todella freshi. On fresh, raikas. Makea. Todella hyvä. Tää on tosi makea olematta liian makea. Ja tosi raikas. Shoutouttiin Finnairille oikeesti, et ilmat kahvit ja kaikki. Ja mä vaan sanon. Kiitos. Täällä ollaan! Skidi, tässä tauko. Kohta Siemen tulee hakemaan meitä, sit lähdetään hyppää. Who is here, Siemen? Nice to see you. Pörstä timma ei oo. Siemen tuli hakemaan meitä ja nyt lähdetään vissiin kattoo joku kympin ulkohyppispotti. Näitä ei Suomessa oo. Se on se kuuluisa, kyllä te ootte nähnyt siitä videoita. Siemeni sponssi hompi. Joo. Otetaan KPS, kuka hyppää eka. Kaikki kuumattaa sairaasti. Okei, okay, kolmantena. Okei. Okay. Yks, kaks. No eka vai! Tätä mä toivoin, Let's go! Kivi, paperi, saks. Onks meikä tokana? Joo, se on muuten meikä tokana. Täällä ollaan Norjan tunnetun hyppyspotti. Let's go! Ingelstad. Yllättävän paljon kuumattaa, mut kyllä tiedätte, se on pakko tehdä. Norjas asti ollaan, joten let's go, Siemen! Yeah, and today we have to count in Norwegian. Okay. No yksi kaksi. Okay. Fem, fire, tre, to, en, send it. We're ready, we're gonna say it. Fem, fire, tre, to, en, send it! Ihan täydellinen paikka, eikö niin? On, maisemat, vesi, yllättävän lämmintä. Onko tällainen keli, silti lämmintä. Miksei Suomessa tällaisia oikeesti? Ihan täydellinen. Ihan täydellinen. Go! The drink maistuu. Thanks. Katsotaan mitä paljastuu. Noo! Täällä ollaan hotellilla. Nyt otetaan vähän chillisti hetki ja lähdetään sitten katselemaan vähän kaupunkia. Mene kiinni. Noniin. Sitten mennään tsekkaa vähän, mitä Oslolla on meille tarjottavana. Raivat huone täällä. Kerro nyt tosta sun pizzasta, mikä lähti? Ei ottaa pizzaa, tätä mä en ikinä syö pizzaa, mutta tota, nyt oli pakko ottaa. Täältä painetaan menemään tierille. Apua, kaksi päällä. Saku, me ollaan tulossa, ei mitään hätää, Saku on opera täällä. Täältä me tullaan. Me tullaan täältä. Apua, apua! Sorry, Oslo. Saku! Mulla on kysymys Sakulle ja ihmiseltä ihmiselle. No niin. Lähdäänkö tänään fulleja vai ei? Totta. Saku, me tultiin tiereen tänne kaksi päällä oikeesti. Hengenvaarallista reittiä. Tiereen kaksi päällä. Mä olisin lyödä mun pään. Still fly from head to trinket. Afraid of blinking, can't even miss a second of the blessings I'm living messy. Hyvä, hyvät. Mä olen iso. Shoutoutti huoltajalle. Mun on pakko tehdä se mitä täytyy. Niin on tekee se mitä täytyy. Iso shoutoutti Ninalle. Jännittää niin paljon, niin pakko vähän purkaa. Energiaa! Ei mulla voimaa enää. Mitä? Kisapäivä. Jännittää sairaasti. Mitkä fiilikset verkulla?
mä oikein tiiä vielä, vähän ristiriitaiset, tosi innoissaan. Mutta joo, mulla on sama, aika. Todellakin innoissaan, mutta... Mutta samaan aikaan, tiedät, se ei tiedä mitä, joo, yhtään mitä tulee. Sama fiilis, mutta hauskaa tulee olemaan varmasti, se on, se on niinku varma. Todellakin. Yeah. Thank you. Thank you. Yeah. All good. Yeah. Kukas täältä löytyykään? Morjes, mitä jätkät? Kyllä te tiedätte, kyllä te tiedätte. Otetaan numero selkää, rekisteröidetään. Mun numerohan on 10, onnen numero. Se on siinä, 10 rinnas. Thanks man. Big shout out, Christopher, go follow this guy. Team Finland. Se on pakko tehdä! Kilpailu alkaa 7 minuutin päästä. Mä oon 10 hyppää, eli kohta lähtee hyppyä. Vitsi, että jännittää. Yeah, I need some tips. Just do some flips and land in your stomach. Alright. I'm gonna do it. Thanks, man. Love it. I got my own good luck girls. Where are my dancers, man? Yeah, let's go! Let's go! Trip and trip! Wow. Are you ready, man? Oh, I'm so stoked, man. I just wanna go. Yeah, let's go. Sami! Oh! Se on meidän Sami! Aurajoen Tartsan! Hyvä Sami! Toi oli leija! Toi oli leija! Yeah. Yeah, coming in, flex, I just wanna win, LA BB, who we running with, 2-2-3-3, I'm on 10 again, state your name, bibbing dope on flame, I just switched the lanes, money clip, I tossed it, I heard it's big bags on big bags on big bags, coming, coming in, flex, I just wanna win, LA BB, who we running with, 2-2-3-3, I'm on 10 again. Hyppi takana, muuten meni hyvin, mutta ländi meni vähän ylitte, mutta en ole ainakaan viimeinen. Nyt tuntuu hyvältä, vaikkei kyllä jatkoon päässä, mutta tää taso on täällä niin sairas, ei ole mitään. Kertokaa mulle, että minkä takia norjalaiset tytöt on parempi kuin me? Minkä takia? Mun meni silmä roskaa. Eikö roskat ilman? Trying to touch a forest, do not know we're knocking on the door. Came in, did it like the Porsches. Coming in, flex, I just wanna win, LA BB, who we running with, 2-2-3-3, I'm on 10 again. Okay, alright. Coming in, flex, I just wanna win, LA BB, who we running with, 2-2-3-3, I'm on 10, sick man! Sick! Norwegian girls, you are better than these guys! That's not fair! Yeah, bro! Suomi, love you guys! Yes! You can do it like this! Yes, that's perfect! So sexy! So sexy! Kippis! Synkykymen! Mura! Yksi, kaksi, kolme! Enskä paikka johon! Vaikka mä en edes hyppy, niin mulla on kuitenkin kaikkeen antanut olo. Mulla on just, vaikka mä teen yhden hypyn, niin mulla on kaikkeni antanut olo. Kyllä se vaatii sellaista, tiiäksä. Se vaatii vaan niin paljon se hyppy, vaikka se oli yksi hyppy. Ja sekin vähän kusi. Ois voinut mennä vähän paremmin, mutta et sä... Niinku...
Ei toi voinut mennä paremmin, jos saa sanoa. Ois voinut mennä vähän paremmin, mut ei toi voinut mennä paremmin. Hyvin sanottu, Nina. Näihin sanoihin hyvä lopettaa. What the f***? My life depends on trying to figure a scribble I could let loose. Dodging the dribble that they trying to throw my way. I think I figured that them figures out to get you. Let them pull the strings that trigger what you say. When I come to Finland, it's gonna be a six of them. But it's all side roads to nowhere. And I can't find a map that seemed to mark my place. My heart frigid when it sit inside that cold air. That exists between our lack to say. Hyvää huomenta. Täällä ollaan taas kisapaikalla ja nyt olisi niinku viimeinen puhdistautuminen arjasta, jos niin voi sanoa. Sä jät valmiin. Se on pakko olla pakko. Just näin, just näin. Hey. Arvi, kelat sam. I think so. Oh, yeah. Going back. Come on, you ready? We ready. Let's go hit it. Rakasta Norjaa. Tää oli täydellinen lopetus tällä. Me painettiin 18 metrin kartsu toka kerta. Korkein kartsu tähän mennessä oli 18, me tehtiin se uudestaan. Lähellä 20. Ja ei mitään hätää, me tullaan tekemään myös se 20. Se on varmaa, että kukaan ei voi meitä estää. Sen mä lupaan. Mä rakastan. Mä rakastan. Mä rakastan. Mä rakastan. Mä rakastan. Back. Thank you. Mä rakastan. Soon. We will come back, Lasse. See you. Kyykö! You guys ready? Enter. Oh no! Let me. Oi oi oi. Ei, ei, no. It was. Revenge. Even more pakka kasta. Love Finnish people. Best people in the world. Like, if you wanna have a good time, join the Finnish people. Even when I'm walking, got no change. You still sticking here with me. You still sticking here with me. And I just wanted to say thank you. Thank you. Norja matka ohi. Oslo kohteli meitä todella hyvin. Väsynyt, mut onnellinen. Tää oli tota hyvin sanottu. Väsynyt, mutta ennen kaikkea todella onnellinen. Mitä Sami sanoo tähän? Kiitos Oslo. Kiitos. Tullaan taas. Todella hyvin. Niin, täällä ollaan Suomessa, oli ihan uskomaton matka. Kiitos kaikille, että oli mukana. Aivan mahtava kokemus. Ja täällä on kylmä, joten nyt vedetään vielä viimeinen niitti tälle reissulle Sastamalassa. Se on pakko! Ei! Ei! Se oli siinä. Kiitos katsoit video. Muista tilaa kanava. Koitetaan saada 20 000 tilaa täyteen, niistä myönnetään Ninon ja Verkun kaa 20 metrin kartsat. Ja tykkää videosta, jakakaa kaverin. Kyllä te tiedätte nää jutut. Nähdään ensi videossa. Se on moro. I turn redundant. I'ma call him, ignoring myself. Can't stand my could dwell in. She said he telling me I'm the center of all my problems, but I can't. Se oli siitä.